I want to introduce myself and Maria Koitanen, founders of Gen Life, who are going to conduct this webinar tonight. Halutaan ensin esitellä itsemme. Tässä on Peter ja minä olen Marieli ja me ollaan Gen Lifein perustajat. We're very glad that you want to learn all about our great product innovation. Ja ollaan tuotteeseen ja innovaatioon. To tell you what we have accomplished with Gen Life, you need to know a little bit about my background. Jotta sä voisit ymmärtää, mitä me ollaan todella tehty, niin on hyvä, että tiedät vähän meidän taustaa. I'm a biochemist and I have been working in product development for nutritional supplements for over 15 years. Mä oon biokemisti ja olen tehnyt yli 15 vuoden ajan työtä tuotekehityksessä lisäravinteiden alalla. And I've always been developing, like many other companies, products that were designed for everybody. Ja olen aina ollut tekemässä ja kehittämässä tuotteita, jotka suunniteltiin kaikille. And when I say everybody, I mean the same product for every customer. Ja kun mä sanon, että suunniteltiin kaikille, niin se tarkoittaa sitä, että sama tuote tehtiin jokaiselle asiakkaalle. And if you talk to scientists in our field, they know that's what they do, but they also know it's not the best option available. Mutta jos sä puhut tiedemiehille mun alalla, niin he kaikki sanoo, että se ei ole paras mahdollinen tapa toteuttaa tämä. The best option available would be a personalized product based on your unique individual needs. Paras mahdollinen tapa olisi se, että olisi tuote, joka perustuu sun ainutlaatuisiin ja yksilöllisiin tarpeisiin. And that makes sense because we're all different. We have a different character, we have a different biochemical makeup. Ja se on järkevää, se kuulostaa järkevältä, koska me ollaan luonteeltamme erilaisia, meillä on erilaiset piirteet ja meillä on myös erilainen biokemia. And that means everybody has different requirements. Ja se tarkoittaa sitä, että kaikkien tarpeet vaihtelevat. So to maximize the benefit of a nutritional product, ideally you would match it with your biochemistry. Ja jos halutaan maksimoida ravintolisätuotteen edut, niin se täytyy sovittaa juuri sinun biokemiaan. And that's easier said than done. Ja se on kyllä helpommin sanottu kuin tehty. Many companies are trying. Monet yritykset yrittää tätä. Many university research groups are progressing with advancements. Monet tutkimusryhmät eri yliopistoissa edistää tätä tavoitetta. The first question Gen Life answered is, what is the test that we need to perform in order to know what our customers need? Ja ensimmäinen kysymys, johon Gen Life joutui vastaamaan, on se, että millainen testi meidän täytyy kehittää, että tiedetään, mitä meidän asiakkaat tarvitsee. Some companies have tried questionnaires, some companies have tried blood tests. Joissakin yrityksissä on kokeiltu kyselylomakkeita, joissakin verikoittaa. But it's not the real answer. Mutta se ei anna todellista vastausta. We believe the real answer is DNA. Me uskotaan, että todellinen vastaus löytyy meidän DNAsta. Now, why DNA? Miksi DNA? DNA is our body's manual. It is the code that describes everything that happens in our body. DNA on meidän kehon käsikirja. Se on koodi, joka kuvaa kaikkea sitä, mitä meidän kehossa tapahtuu. It determines exactly how our body functions. Se kertoo täsmälleen sen, miten meidän keho toimii. Every enzymatic mechanism, every biological mechanism is programmed by the code in our DNA. Jokainen ensymaattinen prosessi, jokainen biologinen prosessi on koodattu meidän DNAhan. Now it also means that if there is some variations in that DNA, it can result in some variations in our biochemical functioning. Se tarkoittaa myös sitä, että jos meidän DNAssa on variaatioita, niin se johtaa eroavaisuuksiin meidän biokemiallisissa toiminnoissa. Scientists have been able to show that certain variations can predict future health concerns in our life. Ja tieteellinen tutkimus on osoittanut, että jo tietyt variaatiot ennustavat terveysuhkien kehittymistä tulevaisuudessa. And today it's possible to sequence to determine your DNA code in a matter of minutes. Tänään on mahdollista tutkia ja löytää sun DNA-koodi muutamassa minuutissa. Now, our DNA code is consisting of 4 different letters, just like the DNA alphabet. Meidän DNA koostuu 4 kirjaimesta, vähän niin kuin DNA-aakkoset. And 99% of the DNA that we all have is exactly the same for everyone. 99% DNAsta on kaikilla sama. But it's that small percentage of our DNA, the variations in that DNA, that determine our individuality. Mutta ne pienet eroavaisuudet, se pieni prosentti on se, joka tekee meistä yksilöitä. It determines our future health.
Ja se myös kertoo meidän tulevaisuuden terveydestä. And we all know a critical part of our future health is aging. Me kaikki tiedetään, että kriittinen osa meidän tulevaisuuden terveydestä riippuu ikääntymisestä. Now, aging is not a disease, Ikääntyminen ei ole sairaus, but it comes with a lot of potential health concerns. mutta se tuo mukanaan useita terveysuhkia. And those health concerns are constantly changing. Ja nuo terveysuhkat muuttuu jatkuvasti. Now, let me give you an example. A few hundred years ago, in the Middle Ages, people had completely different reasons for dying. Esimerkiksi keskiajalla ihmisillä oli ihan erilaiset syyt, miksi he kuolivat. The causes of death were typically quick and sudden. Syyt, jotka johti kuolemaan, oli yleensä äkillisiä ja nopeita. They were typically infections like tuberculosis or accidents falling out of a tree, for example. Kuolinsyitä oli tulehdukset, kuten tuberkuloosi, tai sitten onnettomuudet, jossa esimerkiksi pudottiin puusta. And nutrition couldn't help there a lot. Ja siihen ravitsemuksella ei paljon voida vaikuttaa. Today, this is completely different. Mutta tänään tilanne on aivan toinen. Our modern day healthcare has been able to solve all these old-fashioned health concerns. Nykypäivän lääketiede on pystynyt ratkaisemaan monet noista vanhojen aikojen ongelmista. As a result, we live much longer. Our average lifespan today is over 75 years. Ja sen tuloksena me eletään pidempään ja keskimääräinen odotettu elinikä onkin jo yli 70 vuotta. But it comes at a cost. Mutta sen mukana tulee And myös that hinta. cost is that we have completely different healthcare concerns than 100 years ago. Tänä päivänä me joudutaan kohtaamaan ihan toisenlaisia terveysuhkia kuin 100 vuotta sitten. Keyword is that they are degenerative. Ja avainsana on se, että ne ovat hitaasti kehittyviä. And that means they are slow to develop. Se siis tarkoittaa sitä, että kestää kauan, kun ne kehittyy. I mentioned here a few: cardiovascular disease, cancer, Alzheimer. Esimerkkeinä esimerkiksi sydän- ja verisuonitaudit, syöpä, Alzheimer. These are health concerns that develop in a long period of time. Niiden kehittyminen ottaa paljon aikaa. And that's exactly where nutrition can play a very important role. Ja se on se ikkuna, jolloin ravitsemuksella on hyvin tärkeä rooli. We see those health concerns all around us. Me nähdään nuo terveysuhkat kaikkialla meidän ympärillä. This is data from the European Union. Tämä on tietoa Euroopan unionista. And we see that the number one reason for dying in Europe is cardiovascular disease. In fact, 42%. 42% EUn jäsenistä ihmisistä kuolee sydän- ja verisuonisairauksiin. Number two, by 36%, is all forms of cancer combined. Yli kolmanneksella kuolinsyynä on syöpä. And there are other numbers. The top 10 are almost exclusively degenerative, slow developing health concerns. 10 suurinta kuolinsyytä on sellaisia, jotka kehittyy hitaasti ja pitkällä aikavälillä. And that's exactly where GenLife steps into. Ja juuri siihen hetkeen GenLife astuu kuvaan. We want to make sure that you are at best protected against these health concerns by providing you innovative nutrition solutions. Me halutaan, että sinä suojaat itseäsi parhaalla mahdollisella tavalla näitä terveysuhkia vastaan tarjoamalla sulle innovatiivinen ravintolisätuote. What we do first is deliver our new customers a personalized health report. Se, mitä me tehdään ihan ensin, mistä kaikki alkaa, on se, että jokainen asiakas saa henkilökohtaisen riskiprofiilin. We call this GenTest. Me kutsutaan tätä GenTestiksi. We have selected a list of health concerns that we've included in this personalized report. Ollaan valittu lista terveysuhkia, jotka on sisällytetty tähän henkilökohtaiseen raporttiin. And they had to be following two criteria. Ja niiden täytyy seurata kahta kriteeriä. First of all, they had to be relevant health concerns. Ensinnäkin niiden täytyy olla ajankohtaisia terveysuhkia. Meaning that people have to see them around them, or they have to be worried for them. Sellaisia, joita me nähdään meidän ympärillä ja jotka huolestuttaa meitä. Second, there had to be a nutritional angle to delaying or preventing that health concern. Ja toiseksi oli selvää, että täytyy löytää ravitsemuksellinen kulma, joka vaikuttaa estävästi tai hidastavasti tuon sairauden kehittymiseen. The health concerns we put on the list are listed here, ranging from cardiovascular disease, obviously, all the way down to macular degeneration. Ja näiden terveysriskien lista
on tässä näkyvissä alkaen sydän- ja verisuonisairauksista ja aina silmänpohja-ikärappeumaan saakka. We have contracted with professionals in the DNA testing world with a lab in Austria. Me ollaan tehty yhteistyösopimus ammattilaisten kanssa genetiikan tutkimuksen alalla ja meidän laboratorio on Itävallassa. GenLab is ISO certified GenLab on ISO-sertifioitu and has over 10 years experience in performing DNA tests. ja sillä on yli 10 vuoden kokemus DNA-testien tekemisestä. GenTest comprises of 52 gene variations, Gen-testissä testataan 52 geenivariaatiota. and by determining those for every individual customer, we can prepare the GenTest report. Ja kun se testi tehdään meidän asiakkaalle jokaiselle erikseen, niin voidaan valmistaa GenTest-raportti. When you register, you get this sample box in the mail. Kun rekisteröidy, saat tällaisen näytepakkauksen postissa. You take your DNA samples in your mouth. You basically swipe a swab through your mouth for a couple of times. Sä otat DNA-näytteesi sun suusta, siellä on näytepulttu, jota pyörität suussa. You send your samples back to the lab in Austria with the normal mail. Näyte lähetetään laboratorioon Itävallassa ihan vaan postitse. And then depending on your sample quality, you get your results back after 6 to 10 business days. Ja sitten riippuen sen näytteen laadusta voit saada tuloksesi takaisin jopa 6-10 työpäivässä. It means in a PDF format, first in the email, you get your GenTest report. Ja se tarkoittaa sitä, että sä saat laboratorion kirjautumissivustolle oman GenTest-raporttisi. It is a book about you and your biochemistry. Se on kirja, joka kertoo sinusta ja sinun biokemiasta. It determines for all those health concerns based on the 52 genes that we've tested, your risk profile. Ja siinä kerrotaan sinun riskiprofiilisi, joka perustuu niihin 52 geeniin, jotka testaamme. You can read which genes have been tested and what your specific genotype or variation is. Voit lukea, mitkä geenit olemme testanneet ja mikä on sinun henkilökohtainen variaatiosi tai genotyyppisi. Now, what kind of results can you expect from that book? Minkälaisia tuloksia sä voit tästä kirjasta odottaa? Let me give you an example of one of the assessments in the book, which is the oxidative stress assessment. Otetaan esimerkiksi oksidatiivinen stressi ja katsotaan sitä vähän tarkemmin. A very important assessment because oxidative stress lies at the basis of many modern day degenerative health concerns. Oksidatiivisen stressin tutkiminen on hyvin tärkeää, koska se on muodostaa perustan monen degeneratiivisen sairauden kehittymiselle. First of all, the test determines what your susceptibility is for oxidative stress in general. Ensinnäkin selvitetään se, miten altis olet oksidatiiviselle stressille. This is listed on a scale from normal to increased. Ja siinä skaala kulkee normaalista kohonneeseen riskiin. If you have a higher and increased susceptibility for oxidative stress, it means that you are in need of an increased level of antioxidants. Ja jos tulos on se kohdallasi, että sinulla on korottunut riski oksidatiivisen stressin osalta, niin sinun ravintolisässäsi on myös enemmän antioksidantteja. And you know that antioxidants typically come from our food. Ja sähän tiedät sen, että antioksidantit tulee tyypillisesti meidän ruoasta. And there are many different kinds available. Niitä on hyvin monia erilaisia. But how do you know which ones are the best for you? Mutta mistä tiedät, mikä sopii sinulle parhaiten? A good example is coenzyme Q10, which is very popular as an antioxidant. Erinomaisen hyvä esimerkki on koensyymi Q10, joka on hyvin tunnettu ja suosittu antioksidantti. However, some people are not able to convert coenzyme Q10 into the active antioxidative form. Kuitenkin kaikki ihmiset eivät pysty kehossa muuttamaan koensyymi Q10 aktiiviseksi antioksidantiksi kehossaan. Those people, if they would know that, they could better take a different source of antioxidants. Ja jos nämä ihmiset tietäisivät tästä, niin he tietäisivät, että heidän on parempi ottaa antioksidantteja joistakin toisista lähteistä. Minerals play also an important role in antioxidant protection. Myös mineraaleilla on tärkeä rooli antioksidanttisuojassa. They serve as cofactors of enzymes that fight oxidative stress. Ne toimivat vaikuttavina tekijöinä entsyymeissä, jotka suojaa sinua oksidatiiviselta stressiltä. The report is going to provide you a
level of need for example, selenium, the bottom left. Tästä johtuen raportti kertoo sinulle myös siitä, kuinka paljon esimerkiksi seleniä tarvitset. If you have a genetic variation that limits the absorbability of selenium, you have to take more in order for your oxidative stress to be reduced. Jos sinulla on geneettisesti ja elimistössä selenin imeytymisen ongelma, sinun täytyy saada sitä enemmän, jotta saisit riittävän suojan oksidatiivista stressiä vastaan. The book further describes every individual health concern and your risk for it. Raportissa tarkastellaan jokaista yksittäistä tutkittua terveysuhkaa ja sinun riskiäsi sen osalta. And then based on the huge selection of nutrients that have been well researched, we have selected those ingredients that we believe and know have an effect in prevention against the health concerns. Ja sitten perustuen tieteelliseen tutkimukseen olemme valinneet raaka-aineet, joiden osalta tiedetään ja on todistettu, että niillä on vaikutus, ennaltaehkäisevä vaikutus näiden terveysriskien osalta. For every health concern, you get a table like this, which describes which ingredients you should have more of and exactly how much more of, or less of and exactly how much less of. Jokaisen terveysuhkan osalta saat tällaisen taulukon, joka kertoo sinulle, mitä raaka-aineita sinulla täytyisi olla enemmän ja kuinka paljon enemmän, ja mitä täytyy olla vähemmän ja kuinka paljon vähemmän. So that means you get your truly personalized advice. Ja tämä tarkoittaa sitä, että saat täysin henkilökohtaisen ja yksilöllisen ohjeen. We're able to summarize all those results in comprehensive tables. Ja sitten näistä tuloksista tehdään yhteenveto. You will read about all potential nutrition ingredients, which they are, what you should have, and how much you should have. Ja tässä yhteenvedossa näet jokaisen ravintoaineen, jolla on ennaltaehkäisevä vaikutus, sekä sen, kuinka paljon tai kuinka vähän sinun täytyisi sitä ottaa. Now with that information, you could potentially go to a health food store and try to match your dietary supplementation according to these results. Ja näiden tietojen kanssa sinulla periaatteessa olisi mahdollisuus mennä luontaistuotteita ja lisäravinteita myymään kauppaan ja koittaa sieltä saada itsellesi sopiva ravinto. But it was GenLife's vision to make that as easy as possible for you. Mutta GenLifein visio oli, että tästä tehdään sinulle mahdollisimman helppoa. And we were able to create GenHealth, your unique personalized nutrition intervention product. Ja näin luotiin GenHealth, joka on sinun aidosti henkilökohtainen ravintolisätuote, jolla on ennaltaehkäisevä vaikutus. Here you see the complete list of GenHealth ingredients. Tässä on GenHealthin sisältämien ainesosien lista. It ranges from the omega-3 fatty acids, alkaen omega-3 rasvahapoista. all the vitamins and minerals, Siellä on kaikki vitamiinit ja mineraalit. and then also some specialty nutrients like coenzyme Q10, like alpha-lipoic acid. Sitten siellä on joitain erityisraaka-aineita, kuten alpha-lipoic acid ja koensyymi Q10. It even includes 5 different berry extracts. Siellä on myös 5 erilaista marjauutetta. We've included those because we believe in the strong antioxidant potential of these superfruits. Ne on sisällytetty tuotteeseen siksi, että uskomme niiden olevan vahvoja antioksidantteja. The Gen Test report is going to provide your unique list of ingredients at your unique levels. GenTest-raportissa onkin seuraavaksi sinun tuotteesi ainesosaluettelo sekä tieto siitä, kuinka paljon mitäkin tarvitset. So not just what everybody else gets, which would be the recommended daily allowance, but only what you need. Siis ei vaan se, mitä kaikki muutkin saavat, eli suositeltu päivittäisannos, vaan todella aidosti se, mitä sinä henkilökohtaisesti tarvitset. Our ingredients are mostly from natural sources. Raaka-aineet on pääsääntöisesti luonnollisista lähteistä. And I believe in natural sources. Ja minä uskon luonnollisiin The lähteisiin. difference between natural sources is that they are typically more effective. Luonnollisista lähteistä saatujen raaka-aineiden tyypillinen ominaisuus on se, että ne on tehokkaampia. And that's because of an effect called synergy. Ja se johtuu synergiavaikutuksesta. Different phytonutrients work together at different parts of our body and as a result have a much greater effect.
Kasviravintoaineet toimivat yhdessä kehon eri osissa ja näin niillä on suurempi yhteisvaikutus. They also typically have much less side effects. Ja toisaalta niillä on huomattavasti vähemmän sivuvaikutuksia. Here you see a picture of the product that we have been able to create. Tässä on kuva tuotteesta, jonka olemme kehittäneet. It's called Gen Health. Your name is going to be on the box because it's only for you. Sen nimi on Gen Health ja sinun nimesi on laatikossa, koska se on tehty vain sinulle. It's the first truly personalized nutrition product that we are aware of on the market today. Se on ensimmäinen aidosti yksilöllinen ravintolisä, jonka me tiedämme, että markkinoilla tällä hetkellä on. This is a 1 month supply box, and if you see at the products in the whole, they look different than you would expect from a nutrition product. Tämä on 1 kuukauden annospakkaus, ja jos tuosta avatusta laatikosta näet tuon tuotteen, niin huomaat, että se näyttää vähän erilaiselta kuin ravintolisät yleensä. First of all, your name is also on the individual packets. Ensinnäkin tuossa jokaisessa päiväannoksessa on myös sinun nimesi. And all those ingredients I showed you are delivered using microtransporters, little balls. Ja sitten kaikki raaka-aineet, jotka äsken näit, ne otetaan mikrotransporttereissa, eli pienissä palloissa. And they have a unique additional benefit. Ja niillä on ainutlaatuinen lisäarvo. And that benefit is optimized absorbability. Ja tämä lisäetu on optimoitu imeytyminen. These microtransporters are little cellulose balls that encompass all the ingredients. Mikrotransporterit koostuvat pääosin selluloosasta ja jokaisessa niissä on eri ainesosa. As you may know, if you take all those ingredients in one pill, they're going to be released at the same time, at the same place in your intestinal tract. Kuten varmasti tiedät, jos kaikki ainesosat otetaan yhdessä tabletissa, niin ne vapautuvat yhtä aikaa ruoansulatuselimistössäsi. And as science has shown, that is not the best way to do it. Ja tiede on osoittanut, että se ei ole paras tapa tehdä tämä. Mostly because of competitive absorption between ingredients. Enimmäkseen siksi, että raaka-aineet kilpailevat imeytymisestä kehossa. Some minerals cannot be absorbed if they're both at the same time at the same place. Jotkut mineraalit ja vitamiinit eivät imeydy, jos ne ovat yhtä aikaa samassa paikassa. We make sure, because of the different release times between the different microtransporters, we are spreading out the time and absorption place of all the ingredients. Mikrotransporterit vaikuttavat ainesosat eri aikoina ja eri kohdassa ruoansulatusta. You can see it like this on the picture. We put ingredients in the same bowl that help each other in being absorbed. Tästä kuvasta näetkin, että me ollaan laitettu ainesosat joko samaan mikrotransporteriin tai eri mikrotransporteriin sen mukaan, mikä on imeytymiselle edullisinta. For example, calcium and vitamin D. Esimerkkinä tästä kalsium ja D-vitamiini. But zinc and magnesium you should not have at the same place. Mutta toisaalta sinkki ja magnesium eivät vapaudu yhtä aikaa. So they are released at a different time, at a different place. Joten niiden vapautuminen on ajoitettu eri paikkaan ja eri aikaan. An additional benefit is an optimal absorption because they are released over time. Lisäetuna on myös se, että imeytyminen optimoidaan siksi, että ne raaka-aineet vapautuvat hitaasti koko päivän ajan. Normal products on the market typically absorb quickly, but then also decrease very quickly in your blood range. Tabletissa otettu lisäravinne vapautuu nopeasti, jolloin tulee nopea imeytymisen nousu ja tämän jälkeen se laskee nopeasti. The best way is to gradually release the ingredients so they are absorbed in a longer period. Paras tapa on vapauttaa vaikuttavat ainesosat hitaasti, jolloin ne imeytyvät pitkällä aikavälillä. And our microtransporter technology allows for every single ingredient to have one of these slow release curves. Ja tämä tarkoittaa sitä, että mikrotransporteriteknologia mahdollistaa hitaan vapautumisen jokaisen ainesosan osalta erikseen. So if you take our product in the morning with a glass of water or for example in your yogurt, jos otat Gen Healthin aamulla jogurtin kanssa tai vaikka vesilasillisen kanssa, you're going to absorb all the ingredients at different times throughout the day. Olemme varmistaneet sen, että ainesosat imeytyy koko päivän ajan. And that greatly improves the absorbability. Ja se lisää niistä saatavia hyötyjä huomattavasti.
This is a truly unique product. Tämä tuote on todella ainutlaatuinen. It's the first one that matches your biochemistry. Se on ensimmäinen, joka sopii sinun biokemiaasi täsmälleen. It is uniquely effective in making the ingredients being absorbed. Se on ainutlaatuisen vaikuttava siinä, miten ainesosat imeytyvät. And we know our customers take these products to prevent future health concerns. Me tiedämme, että asiakkaamme käyttävät tätä tuotetta tarjota sen itselleen ennaltaehkäisyä tulevien terveysuhkien osalta. And prevention is so much more effective than treatment. Ja ennaltaehkäisy on huomattavasti tehokkaampaa kuin oireenhoito. This is our life curve. In the bottom we see age, in the left we see life quality. Katsotaan vähän meidän elämänkaarta. Pohjalla näkyy ikä ja tuolla toisella akselilla elämänlaatu. A normal life looks like this. It starts with a lower quality and rises quickly to reach its maximum. Normaalisti elämänkaari näyttää tältä. Se alkaa matalammasta ja nousee nopeasti ja saavuttaa maksimiin. We know it reaches roughly its maximum at the age of 25. Tiedämme, että lakipiste saavutetaan noin 25-vuotiaana. And then slowly your health starts to decline. Ja sitten hitaasti terveys alkaa heikentyä. You don't notice it yet in the beginning. Eihän sitä alussa huomaa. You start noticing it at the end when it quickly goes down. Mutta loppua kohti se kiihtyy ja silloin oireet huomaa. That's when you have a disease. Silloin olet sairastunut. And if you think only old-fashioned, so in the terms of treatment, you go to a doctor, you get a drug. Jos sä ajattelet niin kuin perinteisesti ajatellaan, että kun on oire, mennään lääkäriin ja saadaan lääke. The drug works and gives you a little bit of extra life quality. Lääke toimii ja saat hiukan lisää laadukasta elämää. The power of Gen Health and its prevention is that you start today. You don't wait till you develop the disease. Gen Healthin voima on siinä, että aloitat tänään, et odota kunnes olet sairastunut. You start today, and that means the effect of Gen Health is so much bigger than simple treatment later in life. Kun aloitat tänään, Gen Healthin vaikutukset on huomattavasti suuremmat kuin ne edut, jotka saat oireenhoidosta myöhemmin. You will see an increased life quality and an increased life quantity. Sekä elämänlaatu, terveys lisääntyy, että myös elämän pituus kasvaa. See, I believe our body knows exactly what it needs to do. Minä uskon, että kehomme tietää täsmälleen, mitä sen täytyy tehdä. We just have to help it do what it does best. Meidän täytyy vaan auttaa sitä, että se voi tehdä sen, mikä se parhaiten osaa. And we can do that with the nutrients of Gen Health. Ja me voimme tehdä sen Gen Healthin ravintoaineiden avulla. We find out exactly what your body needs. Selvitämme täsmälleen, mitä sinun keho tarvitsee. We present it to you in a Gen Test report. Saat raportin kotiin, jossa tästä kerrotaan. And then we provide you your unique nutritional intervention product. Ja tämän jälkeen saat meiltä oman henkilökohtaisen tuotteen, jolla nutrigeneettinen interventio on mahdollinen. That is what we do at Gen Life. Sitä tekee Gen Life. Thank you for your interest.